No niin, tervetuloa tänne Miettilään jatkosodan ja suojelujoukkojen perustamisen muistotilaisuuteen. Olen Jukka Mursinov, Killan edustaja, Rajamieskillan edustaja ja toimin tämän tilaisuuden seremoniamestarina. Ja aloitetaan siten, että tervetuloa toivotus Hannu Hiltu. Herrat everstit, herrat rovastit, arvoisa Suopellon partiopäällikkö, hyvät naiset ja herrat. Sodatuulet puhalti 84 vuotta sitten Euroopan yli. Ja suojajoukot, johon nämä rajajoukot kuuluivat, niin perustettiin 10.6.1941. Varsinainen LKP tuli vasta viikkoa myöhemmin, kun kenttäarmeija kutsuttiin asemaan. Kaakkois-Suomen rajamieskilta, niin se vaalii RIP 2 ja RIP 5 perinteitä. Tällä alueella, Kaakkois-Suomen alueella, kun luettelee tuolta etelästä päin, niin on Sunila, Kälvelä, Pelkola, Miettilä, Parikkala, Saari. Näitä komppania perustamispaikkoja. Ja aina 10.6. Killan jäsenet laskee kukaan näille perustuspaikoille muistomerkeille. Ja sitten jossakin paikassa pidetään vähän isompi tapahtuma, niin kuin nyt Miettilässä. Ja vierailevana esiintyjä tänään meillä on Anton Häkkinen. Jos omia seuraa, niin varmasti tuntee hänet, ja silloin aikana taisi tulla esiin ensimmäisen kerran, kun laulu Jorma Hynnisen kanssa veteraani iltahuudon. Paljon Anton oli silloin ikää? Joo. 8-vuotias, joo. Se saa paljon näkyvyyttä. Olette lämpimästi tervetulleita. Ja aloitetaan lipun nostolla. Pyydän nousemaan ylös, kääntäkää rintamasuunta lippua kohti. Ai! Katseeteen! Päin! Lepo! Ja lippulaulu seuraavaksi. Umme, sulle käsin vannomme sydämiin, sinun puolestas elää ja kuolla on halumme korkein. Kuin taivas ja hanki Suomen ovat värisi puhtaat, sinä ulkunas mielemme nostat ja kotimme korotat. Isät, veljet, verellään, vinkki sinut piiriksi vapanaan. Jo vielä sun jäljessäs käymme, teit isäin astumaan. Sun kunnias kunniamme, sinun voimasi voimamme on. Sinun kanssasi onnemme jaamme ja iskut kohtalon. Siniristilippumme, sulle valan vannomme kalliin. Sinun puolestas elää ja kuolla
rajakomppanioissa palvelleiden rajamiesten muistoa kunnioittaen. Kaakkois-Suomen rajamieskilta. Ensimmäinen ja toinen sekä 9. säkeistö. Olla turva Suomen maa, niin sodassa kuin rauhassa, ja murheen onnen aikana. Armos täällä meille soit, Mikalle hinta olla voi, ja meille alla auringon, ja synnyseutu rakkain on. Laskemme Anton Häkkisen. Hyvät paikalla olijat, hyvät kuulijat. On hienoa saada olla täällä kanssanne tänään. Olen Anton Häkkinen, 14-vuotias muusikko ja kansallisen veteraanityön edistäjä Oulusta. Olen itse saanut kunnian tutustua moniin sotiemme veteraaniin ja olenkin oppinut heiltä arvokkaita asioita. Uskon, että todellinen onnellisuus rakentuu ei-aineellisten, immateriaalisten asioiden kautta, kuten yhteisöllisyys, henkisyys ja hengellisyys, mutta keskeisimpänä ne ihmissuhteet. Viime maaliskuussa, eli muutama kuukausi sitten, 13.3. tuli kuluneeksi 85 vuotta Suomen talvisodan päättymisestä. Koska minusta sota on maailman tyhmin asia, niin pitäisi pystyä neuvottelemaan, mutta kun se aina ei ole niin mustavalkoista eikä niin yksinkertaista, niin sitten täytyy muistaa tämä, että koska sota tai puolustustoimi on koko kansan tehtävä, ja vielä tässä maailmantilanteessa koko Euroopan ja itse asiassa koko maailman tehtävä, niin kyllä siinä riittää tehtäviä niin paljon, että kaikille riittää, jotka vaan kykenee, että pieninkin teko on suuri teko. Suomen naiset kotona, sotasairaaloissa ja rintamalottinakin 1939-45 tekivät korvaamattoman työn. Olen itse saanut tuntea muun muassa pikkuluttana ja lottana toimineen tanssiopettaja Aira Samulinin henkilökohtaisesti, hiihtolegenda Siiri Äiteen Rantasen
sekä Suomen vanhimmaksi lotaksi eläneen Oulun Pateniemessä vuonna 1912 syntyneen Suomen tällä hetkellä 28. vanhimmaksi eläneen salmehaltijan. Sain kunnian laulaa itse veteraani iltahuudon kyseisen 109-vuotiaana kuolleen ystäväni Salmen hautajaisissa syksyllä 2021. On ihan käsittämätöntä edes yrittää ajatella, mitä 109 ikävuoteen mahtuu. Salmen syntyessään ei ollut vielä edes itsenäistä Suomea. Viimeinen iltahuuto lähestyy, sillä nyt vuonna 2025 veteraaneja on elossa enää noin 1000. Maamme sotaveteraanien rivit ovat harventuneet 2000-luvulla kovaa vauhtia. Nyt veteraanien keski-ikä on 100 vuotta ja viimeisen sotaveteraanin odotetaan elävän noin vuoteen 2035 asti Kelan ennusteen mukaan. Arvion. Tämä minusta on kuitenkin aika optimistinen arvio. Veteraania ei unohdeta, kun viimeisen iltahuudon hetki koittaa, vaan itse lupaan itse vaalia perinteitä ja muistoja. Nyt tämän vuoden helmikuussa kävin pääkaupunkiseudulla tapaamassa ja haastattelemassa 15 veteraania ja Lottaa. Yhdessä erään tsekkiläisen kirjailija, historioitsija ja dokumentintekijä Jiri Klutzin kanssa. Jiri on haastatellut maailmalla yli 600 toisen maailmansodan veteraania ja viime syyskuussa käynyt silloisen Yhdysvaltain presidentin Joe Bidenin vieraana Valkoisessa talossa tämän asian tiimoilta. Sotiemme veteraaneja ja Lottia on elossa enää noin 1000 ja heidän keski-ikänsä on 100 vuotta. Eli kohta poissa on veljet, kuten laulussa sanotaan. Laulussa sanotaan myös, kelle nyt kertoa voi. Nyt on saanut kertoa jo 10 vuosia. Laulussa sanotaan lopuksi osuvasti, himmetä ei muistot koskaan saa. Ei tule himmenemään. Muistoja vaalitaan tehokkaasti minä laulamalla ja ilahduttamalla viimeisiä veteraaneja käymällä heidän luonaan kylässä ja soittamalla heille puhelimitse. Aika kun yhtäkään sotiemme veteraania ei ole hengissä lähestyy. Emme unohda. Hyvät kuulijat, vaikka olen nuori, itse 14-vuotias, niin uskon, että se ikä ei määritä sitä, miten paljon me voidaan antaa toisillemme. Ja toivonkin, että tämän päivän ja tämän tilaisuuden myötä me kaikki ymmärretään se, että yksin emme voi saavuttaa mitään suurta, mutta yhdessä voimme saavuttaa jotain, mikä on arvokasta meille kaikille. Kiitos. Veteraanit, teille laulan, mielin nöyrin muistaen, siellä jossain kaiken kerran isänmaalle antaen. Veteraanit, kiitos teille,
yli kauniin Suomen maan, joka on ain rakas meille, jonka lapsi olla saan. Vielä äänisen raunioilta tuuli kaipaavat äänet tuo. Joku kuiskeen voi kuulla suolta, sinne jäivät rakkaat nuo. Niittyvillat vain kummut peittää, sinne ainainen suru jää. Siellä lampien silmät kiiltää, niissä kyyneleet kimmeltää. Veteraanit, kiitos teille yli kauniin Suomen maan, joka on ain rakas meille, jonka lapsi olla saan. Luodit lauloivat Tuonelasta, tykit kertoivat tavallaan. Monet nuoruuttaan eli vasta, silti uskoivat asiaan. Niittyvillat vain kummut peittää, sinne ainainen suru jää. Siellä lampien silmät kiiltää, niissä kyyneleet kimmeltää. Veteraanit, teille laulan, mielin nöyrin muistaen, siellä jossain kaiken kerran isänmaalle antaen. Monen sieluun jäi haavat silloin, äidin katseisiin kaipaus. Saako rakkaintaan luokseen milloin, jääkö sittenkään vapaus? Niittyvillat vain kummut peittää, sinne ainainen suru jää. Siellä lampien silmät kiiltää, niissä kyyneleet kimmeltää. Niittyvillat vain kummut peittää, sinne ainainen suru jää. Siellä lampien silmät kiiltää, niissä kyyneleet kimmeltää. Seuraavaksi Kaakkois-Suomen rajavartioston tervehdys, komentaja eversti Jakol. Varmaan kuuluu tuota huutamatta. No niin, arvoisa Kiljan puheenjohtaja, hyvä Juuka-väki, hyvät naiset ja herrat. Minulla on ilo ja kunnia Rajavartiolaitoksen ja Kaakkois-Suomen rajavartioston puolesta tuoda tervehdykseni tähän muistojuhlaan. Veteraanisukupolvemme nukkuessa hiljalleen pois on erityisen tärkeää, että heidän tekojaan ja muistojaan vaalitaan meidän jälkipolvien toimesta. Elämme tällä hetkellä merkillistä aikaa. Voitaisiin jopa sanoa historiallisen murroksen aikaa. Tämä miettilä ympäristö, joka on saanut todistaa samanlaisia muutoksen hetkiä useaan otteeseen vuosisatojen saatossa, sopii senkin puolesta hyvin tämän muistotilaisuuden nimityksi. Täällä ovat vaikuttaneet niin Ruotsin, Venäjän kuin Suomenkin sotajoukot. Jatkosodan alkaessa ja sen aikana alue ja sen lähiympäristö olivat merkittäviä niin pajarin joukkojen kuin tiedustelun toiminnassa.
Hyvä juhlaväki. Venäjän oikeudeton hyökkäyssota Ukrainaa vastaan on jatkunut 11 vuotta. Kiivainkin vaihe jo yli 3 vuotta. Muutokset käynnissä olevassa sodassa saattavat olla mahdollisia, ja muutoksilla on varmasti vaikutuksensa myös Suomeen ja rajaturvallisuuteen täällä Kaatossa. Muutoksen suunta on kuitenkin vielä arvoitus. Varmaa lienee kuitenkin se, että mikäli Venäjältä vapautuu Ukrainasta voimavaroja, voi se kertomansakin mukaisesti keskittyä varustamaan uudelleen varuskuntiaan myös Suomen lähialueilla. Olemmehan nyt NATO-maa ja siten heidän näkökulmastaan ei ystävällismielinen. Suomi on viisaasti pitänyt kiinni kyvystään puolustaa itseään ja rajaturvallisuutta. NATO-jäsenyytemme on vahvistanut puolustustamme vahvistetaan edelleen ja Rajavartiolaitoksen kykyä sen mukaan. Rajalla tilanne on tällä hetkellä rauhallinen, mutta muutokset voivat olla nopeita. Venäjä käynnisti reilu vuosi sitten välineellistetyn maahantulon operaation Suomen rajoille. Tilanne saatiin nopeasti hallintaan valtiojohdon päättävästi toimiin ja Rajavartiolaitoksen ja muiden viranomaisten toimiin. Rajanylityspaikat ovat kuitenkin edelleen suljettuna ja tilanne säilyy sellaisenaan lähitulevaisuudessa. Kaikki käytössämme olevat tiedot viittaavat siihen, että vastaava toiminta kuin vuosi sitten käynnistyisi välittömästi uudelleen, mikäli rajanylityspaikat tai paikka aukaistaisiin. Senkin vuoksi eduskunnan säätämä määräaikainen rajaturvallisuuslaki on täysin välttämätön. Hyvä juhlaväki, Kaakkois-Suomen rajavartioston vuosi on ollut työn täyteen. Rajavartiosto toteutti organisaatiomuutoksen, joka astui voimaan kuluvaa vuotta nyt kesäkuun alussa ja vaikutti lähes koko rajavartioston henkilöstöön. Itärajalla Vaalimaan rajatarkastusasema ja rajavartioasema, Nuijamaan rajatarkastusasema ja rajavartioasema sekä Imatran rajatarkastusasema ja Pelkolan rajavartioasema yhdistettiin. Kolmikannan rajavartioasemaa täällä suunnassa vahvistetaan. Itärajan esteaita rakentuu vauhdilla. Pääosa rakentuvasta aidasta ja sen huippunykyaikaisesta valvontajärjestelmästä rakentuu ja sijoittuu tänne Kaakkois-Suomen alueelle. Henkilöstömme ja asevelvollistamme koulutus jatkuu intensiivisenä ja valmiuksiamme Naton yhteiseen puolustukseen parantuu. Tekemistä siis riittää riippumatta siitä, millainen tilanne rajalla on. Rajavartiolaitos on parhaassa kunnossa milloinkaan. Henkilöstömme on osaavampaa ja se on paremmin varustettua kuin koskaan. Täällä meidän joukossamme näkyy esimerkkejä siitä. Strategiset suorituskykymme, vartiolaivat, lentokoneet, valvontajärjestelmät ovat nekin nykyaikaisempia ja kykenevämpiä kuin ikinä ja uutta kalustoa saadaan jatkuvasti käyntiin. Harjoittelemme myös erilaisia uhkia varten enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Yhteistyökumppanimme, joita tänäänkin on täällä runsaslukuisena paikalla, tukevat meitä työssämme omien päätehtäviensä ohella. Olemme valmiita mitä tahansa eteen saammekaan ja kykenemme täyttämään tehtävämme ja turvaamaan Suomen rajat. Näillä sanoilla haluan toivottaa teille kaikille oikein hyvää ja antoisaa muisteluja. Kiitos. Sitten muistelut rajasta, rovasti EVP Kari Luu. Tänään muistamme täällä Miettilässä, Miettilän Kuntalassa, rajajääkäripataljoona toisen taistelujen tietä. Meidän tavallisten ihmisten on usein vaikea ymmärtää kokoja ja lukuja, jos emme ole alan ammattilaisia tai asian harrastajia. Mikä on armeija, mikä on armeijakunta,
mikä on divisioona tai pataljoona. Ymmärrys kasvaa, kun pilkomme asioita pienempiin yksilöihin tai konkretisoimme ne aikaan ja paikkaan. Esimerkiksi tällä alueella Rauterven kirkonkylän ympäristössä oli keväällä 1941 hyökkäysvaiheen alussa eversti Pajarin 18 divisioona, eli noin 15 000 miestä majoitettuina eri teitten varsiin, taloihin, telttoihin ja korsuihin. Sen yksikön koko, jota tänään muistamme, oli noin 2000 miestä. Heinäkuussa 1941 perustettiin erillinen rajajääkäripataljoona. Se koottiin pääosin Immolan, Rauterven ja Parikkalan rajajääkärikomppanijoiden vakinaisessa palveluksessa olleista rajamiehistä sekä näiden alueiden reserviläisistä. Pataljoonaan kuului 4 nelijoukkueista rajajääkärikomppaniaa, 1., 2., 3. ja 4. Pataljoonan kokonaisvahvuuden ollessa siis tuo 2000 miestä. Tämä erillinen rajajääkäripataljoona hyökkäsi Parikkalasta Elisen vaaraan 30. heinäkuuta ja 9. elokuuta välisenä aikana. Tavoite saavutettiin 10 päivää kestäneiden taistelujen jälkeen. Vihollisen JR 701 ja JR 181 oli voitettu, mutta ei ilmaiseksi. Pataljoonan rivit harvenivat 206 miehellä, näistä kaatuneina 36 ja haavoittuneina 168. Hyökkäys jatkui Kurkijoki, Kilpola, Kiitola, Räisälä, Vuosalmi, Muolaa, Kotselkä, Kivennapa, Tammiselkä, Valkeasaari. Tuolla Valkeasaaressa oltiin 3.–7. syyskuuta. Hyökkäysvaiheen päätyttyä erillistä rajajääkäripataljonasta muodostettiin marraskuussa 1941 rajajääkäripataljoona 2. Henkilöstö nuorennettiin ja komppaniat muodostettiin sodan ajan vahvuisiksi. Hyökkäysvaiheen aikana erillinen rajajääkäripataljoona menetti riveistään yli 500 miestä, joista yli 100 kaatuneina. Uhri annettiin. Kun sitten suurhyökkäys alkoi 9. kesäkuuta 1944, jouduttiin perääntymään. Perääntymisreitti kulki suurin piirtein Lempaala, Lipola, Rampala, Valkjärvi, Pasuri, Vuosalmi, Taljala, VKT-linja ja Ihantala. Pataljoona koki Ihantalassa panssaridivisionan joukoissa 26. kesäkuuta – 29. kesäkuuta 1944 raskaat tappiot. Se menetti riveistään haavoittuneena yli 160 ja kaatuneena yli 120 miestä. Erillisen rajajääkäripataljoonan ja RJP 2 jatkosodan sotaretki kesti 3 vuotta ja 5 kuukautta, eli kesäkuun 10. päivästä vuonna 1941 lokakuun loppuun 1944. Tuona aikana muun muassa vakinaisen väen rajamiehistä 79 oli menettänyt henkensä. Tuo pataljoonan tie tulee ehkä elävämmäksi, jos voi seurata yksityisen ihmisen, sotilaan sotapolkua.
2000-luvun alkupuolella minulle alkoi herätä kiinnostus isän sotapolkua kohtaan. Muutaman onnellisen sattuman kautta sain tietää, että tämän yksikön vaiheesta on kirjoitettu kirja rajalta toiselle ja takaisin. Nähtyäni kirjan kannet muistui mieleen, että isäni kirjahyllyssähän on tämä kirja. Niin lähellä, mutta niin kaukana. Kirja käteen ja tietokoneelle, tietokone esille ja sieltä karjalankartat.fi. Näitä kahta seuraamalla voi lähes tie tieltä ja polku polulta seurata yksikön vaiheita. Isälläni oli myös valokuva-albumi täynnä sotakuvia. Jatkosodan aikana hänellä oli oma kamera. Ja tällä hän tallensi pääasiassa kuvia aseveljistä ja muutamista tapahtumista sodan eri vaiheissa. Myöhemmin sodan jälkeen tätä kameraa käytettiin tietysti perheen kuvaamiseen ja perhetapahtumien kuvaamiseen. Yhdessä isän kirjoituspöydän laatikossa lapsilta lukittuna oli myös pieni peltirasia. Sitä oli joskus yhdessä tutkittu isän kanssa. Tässä on sirpaleita isän jaloista. Niitä otettiin sodan aikana noin 70 kappaletta pois. Toinen mokoma jäi vielä jalan lihaksiin. Osa niistä kulkeutui itsekseen ajan myötä pois. Tässä on vääntynyt piikkilangan väkänen, muistona vanhasta rajasta, kun se oli ylitetty. Sama tapahtuma, josta tuntemattomassa sotilaassa kerrotaan. Nyt Hietasen Akan poika astuu ulkomaille. Tässä on ryssän kokardi, muistona suuren kiven kahta puolta käydystä kaksintaistelusta, eräänlainen päänahka. Tässä lentokoneen metallista tehty sormus, eräs puhdetöistä asemasodan aikana. Aitan seinällä on roikkunut isän sotasuikka, joka on tässä nyt käytössä, ja sotasairaalasta saatu kävelykeppi, sekin haavoittumisen muistona. Isäni sotatie päättyi Ihantalaan, josta hänen komppaniansa vedettiin lepäämään. Tuona aikana isäni komennettiin upseerikouluun Niinisaloon, kun upseerit alkoivat olla vähissä. Upseerikoulun aikana sota Neuvostoliiton kanssa loppui ja tuore upseeri sai siirtyä rauhan ajan tehtäviin. Tässä muutama muisto veteraanin poikana isän tiestä. Ruokolahden seurakunnan tervehdys, rovasti Timo Kälviä. Arvoisat juhlavieraat, on ilo ja kunnia Ruokolahden seurakunnan puolesta tuoda tervehdys tähän tilaisuuteen. Olemme Miettilän kasarmikankaalla. Tämä paikka kertoo paljon Suomen historiasta
ja aivan erityisesti sota-ajasta. Tarvitsemme tällaisia paikkoja, joissa historia on läsnä, mutta nämä paikat eivät pysy kunnossa eikä näitä ole ihmisten saavutettavissa ilman, että joku huolehtii näistä paikoista. Ja täällä Miettilän kasarmikankaalla tätä työtä on tehty pitkäjänteisesti ja uutterasti. Monet eri tahot ovat siihen osallistuneet ja se on tärkeää työtä. Se, että me tiedämme ja tunnemme oman maamme historian, auttaa meitä ymmärtämään myös tämän päivän elämää. Kun me luemme Raamattua, Vanhaa testamenttia, se kertoo Israelin kansasta, Israelin kansan historiasta. Eikä sieltä tarvi montaakaan sivua lukea, niin huomaamme, että siellä on sotaa käyty hyvin useasti ja välillä on ollut rauhanjaksoja. Ja kun me tämän päivän uutisia katsomme, niin tiedämme, että ei se lähialueessa tilanne ole muuttunut miksikään. Kuten myös uutiset kertovat muualta maailmasta sen, että sota on todellisuutta monen kansakunnan kohdalla tänäkin päivänä. Ja se auttaa meitä ymmärtämään ja arvostamaan, mikä on rauhan ajan merkitys meille ihmisille. Me tarvitsemme toinen toisiamme yhteiseen elämään, siihen, että me voimme kantaa huolta yhteisistä asioista, huolehtia oman maamme ja kansamme asioista. Ja yksi tärkeä tapa on se, että me pidämme omaa historiaamme esillä. Ja tämän päivän tapahtuma on yksi hyvä esimerkki siitä. Viittasin jo tuossa Vanhaan testamenttiin. Siellä ensimmäisessä aikakirjassa on kohta, jossa Daavid puhuu kansalle Herran edessä. Ylistetty olet sinä, Herra, isämme Israelin Jumala, aina ja ikuisesti. Sinun, Herra, on suuruus ja voima, kunnia ja kirkkaus, valta, sillä sinun on kaikki, mitä on taivaassa ja maan päällä. Sinun on kuninkuus, sinä olet kaikkea muuta korkeammalta. Sinulta tulevat rikkaus, kunnia, kaikkea sinä hallitset. Kaikki voima ja valta on lähtöisin sinulta. Sinun vallassasi on tehdä suureksi ja väkeväksi, kenet tahdot. Tuo puhe on puhuttu Israelin kansalle, mutta se on myös ohje meille kaikille ihmisille ja kaikille kansoille. Viime kädessä jokaisen ihmisen elämä, jokaisen kansakunnan elämä on Jumalan kädessä. Ja sodan aika, jälleenrakentamisen aika kertoo myös siitä, kuinka Suomen kansa luotti Jumalaan ja kääntyi Jumalan puoleen. Rukoilivat rauhaa, pyysivät, että Jumala suojelisi maan ja kansan ja auttaisi eteenpäin niin, että tulevilla sukupolvilla olisi hyvä maa elää. Ja varmasti se myös oli tekijä, mikä motivoi heitä tekemään niitä raskaita uhrauksia, mitä silloin sota-aikana vaadittiin. Sotiemme aikana monet antoivat henkensä isänmaan puolesta. Monet menettivät terveytensä. Monet menettivät kotinsa, kotiseutunsa. Mutta tuo kallis hinta oli sellainen, mikä he olivat valmiit maksamaan isänmaan puolesta. Ja siitä me saamme tänä päivänä olla kiitollisia sodan ajan sukupolville, jälleenrakentamisen ajan sukupolville. Ja tätä perintöä yhdessä yksittäisinä ihmisinä, eri järjestöjen, eri viranomaistahojen edustajina
me voimme olla pitämässä esillä. Yhdessä voimme olla luomassa ja tekemässä hyvää maata, jossa kaikkien olisi hyvä asua ja elää niin tänä päivänä kuin tulevaisuudessakin. Pyytäkäämme Jumalalta, että hän siunaisi maamme ja kansamme. Ja toki pyydämme myös, että rauha voisi koittaa kaikkialla maailmassa. Kiitos. Sitten saamme kuulla rajan perinteestä väitöskirjatutkija Helena Pirttisaari-Sandström. Kuuluuko? Hyvät herra everstit, arvoisa juhlaväki, kiitän kunniasta saada puhua teille täällä muistojuhlassa. Puhun luvallisen pitkästä Rajajääkäripataljoona 2 sotataipaleesta, jonka muistoa täällä yhdessä kunnioitamme. Siihen liittyvästä väitöskirjatyöstäni siitä, miten sota koetteli Rautjärveä ja Suomea sekä rajajääkäreiden perinnöstä. Alkuun pari sanaa rajajoukoista yleisesti sekä Rajajääkäripataljoona 2 erityisesti. Rajajääkärikomppaniat koostettiin Rajavartiolaitoksen kantahenkilökunnasta ja täydennettiin määrävahvuuksiin sodan syttyessä pääosin toiminta-alueen hyvin tuntevista rajaseudun miehistä, myöhemmin jatkosodan pitkittyessä muualta Suomesta. Rajajääkärikomppaniat toimivat jatkosodassa hyökkäyksen keihäänkärkenä sekä niistä muodostetut rajajääkäripataljoonat asemasodan aikana etulinjan kenttävartioissa. Kesällä 1944 niitä käytettiin ratkaisutaisteluiden painopistealueilla sekä Aunuksen ja Maaselän kannaksella vetäytyvien päävoimien suojaamiseen vastahyökkäyksiin sekä torjuntatehtäviin ilman vuorottelua, mikä kasvatti tappiot suuriksi. Osa pataljoonista osallistui vielä Lapin sotaan. 23. rajajääkärikomppania, myöhemmin Rajajääkäripataljoona 2. 3. komppania, jonka perustamisen muistomerkillä olemme, koottiin rauhanajan rajavartiosto 3. 2. komppanian rungolle ja siihen liitettiin Rautjärven suojeluskuntalaiset ja reserviläiset. 9.6.41 puolustusministeriön päätöksellä suojajoukot kutsuttiin ylimääräisiin harjoituksiin. 10. päivä valkeni kauniina ja enteili kaikkea muuta kuin sotaa. Kuitenkin kello 13 rajakomppaniat saivat käskyn: täydentäkää komppania sodanajan vahvuisiksi, ja ne levittäytyivät pitkin valtakunnan rajaa puolustus- ja tiedustelutehtäviin. Kenttäarmeijan liikekannallepano seurasi 17. päivä, neuvostoilmavoimien pommitukset 25. päivä ja Suomi oli jälleen sodassa. Luuminkari kertoi edellä hyökkäysvaiheesta, joka johti Lempaalan lohkon asemasotavaiheen kautta Talin Ihantalan tulimyrskyyn. Siitä vielä pari sanaa. Suurhyökkäyksen alkaessa 9. kesäkuuta 1944 RJP-2 oli 3. armeijakunnan reservinä Lempaalan lohkolla. Siirrettiin 14. päivä keskeneräiselle Vammensuu-Taipale-linjalle ja sen murruttua Kuuterselässä edelleen nyt polkupyörillä varustettuna lähes täysin linnoittamattomaan Viipuri-Kuparsaari-Taipale-asemaan, joka piti. Siellä käytiin Äyräpään Vuosalmen ja Talin Ihantalan suurtaistelut sitä ennen. Se oli Pohjoismaiden historian suurin taistelu, jossa oli vastakkain alkuun 50 000 meikäläistä ja 150 000 vihollista. Siellä Puna-armeijan hyökkäys ja eteneminen syvemmälle Suomeen pysäytettiin. Läpimurtohyökkäys oli alkanut 25. kesäkuuta rajajoukkojen saapumista edeltävänä päivänä. Vihollinen oli saanut aikaan pahan murtuman ja jatkanut hyökkäystään Leitomojärven pohjoispuolella ja yksittäisillä panssareilla Portinhoikan ohi uhaten Ihantalaa. Tilannetta kuvaa se, että rajajääkäreiden saama käsky muuttui 5 kertaa ensimmäisen vuorokauden aikana. Rajajääkäripataljoonaa käytettiin Ruben Laaguksen panssaridivisionalle alistettuna onnistuneesti vastahyökkäykseen. Se oli kova joukko, jossa ei ollut karkureita. Kuitenkin se kärsi seuraavina päivinä suuria tappioita, muun muassa jäädessään Mottiin.
Kaikkiaan torjuntataisteluissa kesällä 1944 kaatui 145 RJP-2 rajajääkäriä. Ihantalan nopearytmiset 4 päivän taistelut vaativat 120 kaatuneen tai kadonneen rajajääkärin uhrin. Yksi heistä oli postuumisti Mannerheim-ristin ritariksi nimetty ensimmäisen komppanian korporaali Ville Väisänen, joka katoamistaan edeltävänä päivänä tuhosi 8 vihollisen hyökkäysvaunua Ihantalassa. Sodanajan rajajoukkoja voidaan pitää puolustusvoimien joukko-osastoyksiköistä jossakin määrin poikkeavina, sillä niitä perustettaessa kantahenkilökunnan osuus oli tavallisia yksiköitä suurempi, noin 1/3. Niitä voidaan sekä kokoonpanon ja sen myötä koulutustason, koheesion, joukon suorituskyvyn, operatiivisen käytön ja näitä seuranneiden itseymmärryksen sekä maineen perusteella tarkastella jossakin määrin erikois- tai eliittijoukkoina. Eli koska niissä kantahenkilökunnan osuus oli normaalia suurempi, koulutustaso oli reserviläisjoukkoa suurempi. Myös koheesio oli korkeampi, taistelijapari ja joukkoon pystyttiin luottamaan enemmän, kun henkilöt olivat tuttuja ja heidän kanssaan oli päästy harjoittelemaan toimintaa eri tilanteissa. Näistä syistä suorituskyky oli tavallista yksikköä korkeampi. Lisäksi pääosalla kantahenkilökunnasta ja niihin varatuista reserviläisistä oli jo sotakokemusta talvisodasta ja reserviä ehdittiin kouluttaa kertausharjoitusten aikana vuonna 1941. Sodanjohdon luottamusta rajajoukkoihin kuvaa se, että niitä yleensä käytettiin sellaisiin taistelutehtäviin, jotka jo ennalta tiedettiin haastaviksi tai erikoisjoukkotyyppistä osaamista vaativiksi. Koska annetut tehtävät olivat vaativia, myös tappiot olivat suuria. Voidaan kysyä, kuinka suuret tappioluvut olisivat olleet, jos tehtäviin olisi lähetetty tavallisia jalkaväenjoukkoja tai olisiko kaikista edes suoriuduttu. Minulla on ollut suuri kunnia tavata 4 elossa olevaa rajajääkäriveteraania. RJP-4 Veikko Aittakumpu ja RJP-5 Pentti Similä ovat tällä välin nukkuneet pois, mutta molemmat nyt elossa olevat yliluutnantti Ilmari Koppinen 107 vuotta RJP-6 sekä alikersantti Veka Fethulla 100 vuotta RJP-5 ovat kaukopartiomiehiä, olleet 3 kertaa Murmannen radalla. Nuori Vänrikke Koppinen myös joukkojen johtajana sekä legendaarisella kaikkien aikojen suurimmalla osasto Majevskin 1600 miehen kaukopartioretkellä tammikuussa 1942. Molemmat tulivat rajajoukkoihin täydennysmiehinä muualta Suomesta ja molempien kertomuksissa toistuu se, että he kokivat tulleensa rajamiesten kovaan ja hyvään oppiin ja samastuivat joukkoyksikköönsä. On ollut hienoa kuulla täällä, miten veteraanityö kiinnostaa nuorempaakin polvea. Itse tein Helsingin yliopistossa väitöskirjaa sodanajan rajajoukoista professori Henrik Meinanderin ja sotakuvista väitelleen Turun yliopiston poliittisen historian dosentti Olli Kleemolan ohjauksessa. Aiheena suomalaisen rintamasotilaan ja rajajääkärin omakuva. Ensimmäinen sodanajan rajajoukkoja koskeva väitöskirjatyö on kunniatehtävä ja koenkin olevani etuoikeutettu ja kiitollinen elämälle, kun saan tehdä jotakin näin mielekästä ja arvokasta. Kiitos kuuluu toki myös Ella ja Jori Äänruutin säätiölle, Valdemar von Frenkelin säätiölle ja Rajamme Vartijain säätiölle, jotka ovat mahdollistaneet tämän, sekä vahvoille tukijoukoilleni, joita ovat etenkin Raja- ja merivartiokoulu ja Rajamuseo Immolassa, Raja- ja merivartiojoukkojen perinneyhdistys, Kaakkois-Suomen rajamieskilta, Immolan pojat, sekä edellä puhunut rovasti Kari Luumi ja lukuisat muut teistä, Rautjärven ja Rajaseudun miehet ja naiset, jotka olette luovuttaneet isienne ja isoisienne sota-albumeja tähän tarkoitukseen. Työ jatkuu. Ennen muuta siitä on syntynyt mittaamaton kunniavelka sotaveteraanipolvelle, joka mahdollistaa sen, että saan tehdä tällaista tutkimusta vapaassa maassa. Sota vaatikin uhrinsa. Kesäkuussa 1941 perustetuissa rajajoukoissa oli tuolloin noin 9000 miestä. Heistä kaatui tai katosi 1830, eli noin 6 rajajääkärikomppanian verran. Kaatuneiden lisäksi moni invalidisoitui eriasteisesti. Lisäksi siteraan nyt jatkosodan ajan Kannaksella ilmavartiolottana toiminutta Kurkijokista isoäitiäni. Kyllähän sota jälkeensä jättää kaikki se, mitä on joutunut näkemään ja kokemaan. Sota on muutakin kuin sankaritarinoita ja jokaisen rintamalinjan takana on lukemattomia ihmiskohtaloita. Haluan kertoa
täällä olevien omaisten luvalla rautjärveläisen Erkki-sotilaan tarinan, joka kuvastaa sotapolven uhrauksia ja myös jälleenrakennusta. Se on koskettanut minua erityisesti, sillä hänen sota-albuminsa on tullut minulle tutkimuskäyttöön ja on ollut Rajamuseossa vuosikymmeniä tuntemattoman sotilaan albumi. Sain sen omistajan viimein nyt huhtikuussa selville, kiitos myös Luuminkarin ponnistelujen. Asia selvisi päivässä sen jälkeen, kun olin hoksannut kysyä häneltä. Henkilöllisyyden myötä selvisi saman tien Erkin kova kohtalo. Erkki Salomaa syntyi vuonna 1920 tänne Rautjärven pappilaan 5 pojasta keskimmäisenä. Hänen isänsä Arvo Salomaa, alkujaan Skogster, toimi täällä kirkkoherrana vuodesta 1932 vuoteen 1955. 3 veljistä opiskeli papeiksi, 1 lääkäriksi. Kaikki olivat sodassa. Veljekset kävivät Viipurin klassista lyseota, josta Erkki pääsi ylioppilaaksi keväällä 1939. Nuorukaisen suunnitelmissa oli mennä yliopistoon maa- ja metsätieteelliseen asevelvollisuuden jälkeen, jonka hän ehti aloittaa syyskuussa 1939 Sakkolan Kiviniemessä. Sitten koittivatkin jo sotavuodet, joiden alkua kuvastaa Kainuun Sanomien otsikko 2. joulukuuta 1939. Perivihollinen hyökännyt maahamme. Vihollinen ylitti torstai-aamuna rajan ilman sodan julistusta. Talvisodan sytyttyä alokkaat oli siirretty Mikkeliin, josta joulun aikaan Erkin joukko-osasto Tolvajärvelle. Siellä jalat paleltuivat sen verran pahoin, että sota loppui sotasairaalassa, minkä jälkeen hänet komennettiin reserviupseerikouluun Niinisaloon. Kesäkuussa 1941 hän oli reservin vänrikkinä täällä Rautjärvellä, ja kun miehiä alettiin kutsua aseisiin, hän kertoi pyrkineensä rajakomppaniaan, koska halusi tuttujen miesten rautjärveläisten porukkaan. Ennen Kurkijoen valtausta elokuun alkupäivinä hän haavoittui vasempaan käsivarteen, toipui Paimion sotasairaalassa ja palasi samaan yksikköön. Hänet ylennettiin luutnantiksi kesällä 1942. Erkin kohtalo muistuttaa meitä siitä, että asemasotavaihe oli muuta kuin puhdetöitä. Kuolema oli läsnä koko ajan. Juhannuksen aikaan kesällä 1943 hän oli rantatukikohdan päällikkö Lempaalassa, jossa väkivaltaisen tiedustelun jälkitilanteessa haavoittui pahasti ammuksen sirpaleesta vasemmalle puolelle päähän, ja hänen sotansa loppui siihen. Aimo Purhosen toimittamassa historiikissa tie Ihantalan tulimyrskyyn rajajääkäripataljoona toinen jatkosodassa kerrotaan: 21. kesäkuuta ensimmäisellä tunnilla lähestyi vihollisen 10-miehinen partio rantatukikohtaa rautatien suunnassa ja pääsi esteelle asti. Kiivas torjuntatuli tuhosi partion, 6 kaatunutta vihollista jäi paikalle. Vihollisen tykistötulesta haavoittuivat tukikohdassa luutnantti Salomaa, alikersantti Turkulainen ja sotamiehet Härkönen, Pessi ja Tepponen. Osa edellä mainituista haavoittui ikkunasta korsuun sisälle tulleesta sirpaleryöpystä. Tästä haavoittumisesta on monta tarinaa, joissa toistuu ajatus, ettei mies siitä selviä. Hänet laitettiin ambulanssilinja-auton kyytiin Viipuriin vietäväksi, kun auto oli muutenkin sinne huoltoon matkalla. Potilas oli lähdössä vastaiskuun siinä määrin, että piti sitoa paareihin kiinni. Viipurissa toipuminen kesti kauan ja tarvittiin majuri käskemään olemaan karkaamatta. Tätä potilas ei itse muista. Haavoittuminen vei liikunta- ja puhekyvyn, mutta ne palautuivat ajan myötä. Kesän 1944 kriittisissä vaiheissa valmisteltiin Rautjärven evakuoimista. Pappisisä Arvo lähetti Erkin turvaan apteekkariserkkunsa luokse Evijärvelle, missä tämä oli alkuun talonmiehenä, teki polttopuut ja lumityöt. Kun vointi näytti kohenevan, hän ryhtyi harjoittelemaan apteekissa. Kun sekin onnistui, hän pyrki ja pääsi opiskelemaan farmasiaa Helsingin yliopistoon ja valmistui farmaseutiksi. Ja oli loppuelämänsä töissä serkkujensa apteekissa. Tutut esimiehet ymmärsivät hänen rajoituksensa. 70-luvulle saakka hän sai epileptisiä kohtauksia ja kärsi hetkittäin kovista päänsäryistä. Kasvojen vasen puoli oli tunnoton, mikä näkyi partahöylän haavoina, eikä hammaslääkärissä tarvinnut puudutusta. Hän nukkui pois poikamiehenä tammikuussa 2002. Henkisesti hänen sanotaan jääneen Yhdyshautoihin. 23. rajajääkärikomppania täydennettiin siis määrävahvuuksiin Rautjärven miehistä. Rautjärvellä maanpuolustustahto on ollut perinteisesti vahva, mikä toi arvokkaan lisänsä sodanajan rajajoukkojen toimintaan ja näkyy vielä nykyäänkin aktiivisena reserviläistoimintana täällä ja muualla rajaseudulla.
olemme täällä yhteisellä isänmaan asialla ja uskallan sanoa, että puhun nyt yhdessä Suomen isänmaallisimmista kunnista, ellen kaikkein isänmaallisimmassa. Joka tapauksessa sota koetteli Rautjärveä suurin tappioin sekä sodan jälkeen jaettuna kuntana ja menetettyinä maina, että niitä lukuisia taloja, jotka menettivät isiään, poikiaan, aviomiehiään ja veljiään. Paikalla on varmasti monia kuluneiden vuosikymmenten Immolan sissejä, joita puheeni loppu rajajääkäreiden perinnöstä koskettaa. Tutkimuksiini liittyen olen haastatellut viime vuosina varusmiehiä 3 nykyisessä rajajääkärikomppaniassa, Ivalossa, Ottolassa ja Immolan erikoisrajajääkärikomppaniassa. Niissä suhde sodanaikaiseen rajajääkäriperinteeseen on elävä, sitä ylläpidetään perinnetoiminnassa valamarsseilla ja tietyssä määrin käytännön koulutuksessa. Marsalkka Mannerheimin kiitossanoja 75-vuotispäivänä 4.6.42 14. divisioonan komentajalle kenraalimajuri korpikenraali Erkki Raappanalle voidaan pitää rajamiehiä velvoittavina. Honkaisten pirttien henki ja rajamiesten vaisto olkoon teille pyhä. Lisäksi hiihtosissien koulutusoppaassa vuodelta 60, jota ovat olleet laatimassa 2 rajaveteraania, eversti Osmo Karhunen sekä rajajääkäripataljoona toisen pitkäaikainen komentaja, kenraaliluutnantti tuolloin everstiluutnantti Martti Avela, todetaan: kyky omintakeisiin toimiin sekä sisu ja sitkeys yhtyneinä menneiltä sukupolvilta perittyyn erämiestottumukseen ovat tehneet suomalaisista sissistä tekojen miehen. Haastatteluissa olen kysynyt varusmiehiltä, mitä kaikkea rajahenki on. Sen ytimessä on periksiantamattomuus, sisu, se, että hommat tehdään kunnolla ja nurkumatta loppuun asti, oma tontti hoidetaan. Yhdistyneenä uhrimieleen, eli koko ryhmällä on parempi, kun puhalletaan yhteen hiileen ja tehdään kaverin puolesta. Lisäksi jokainen pyrkii antamaan itsestään aina parhaansa, kukaan ei halua olla heikoin lenkki. Luonnollisesti nämä tekijät parantavat joukon suorituskykyä. Rajahenkeen kuuluu muitakin ihanteita, kuten nöyryys ja velvollisuus käyttäytyä hyvin. Nykyiset rajajääkärikomppaniat jatkavat siis sodanajan rajajoukkojen kunniakkaita perinteitä. Niissä rajahenki, joukkoyksikköylpeys ja luottamus taistelutoveriin on luja. Isänmaamme on hyvissä käsissä, kuten se oli viime sotien aikana. Rajaveteraani opetusneuvos Antti Henttonen on tiivistänyt veteraanipolven tunnot rajamiesten marssissa, joka kantaisitettiin 89 Immolassa sodanajan rajamiehen patsaan paljastusjuhlassa. Sanoihin: oli päämäärä meillä vain yksi, sama tahtomus kaikilla tää, saada synnyinmaa säilytetyksi, vapaa Suomemme lapsille jää. Tämän päivän rajajääkärit niin Ivalossa, Immolassa kuin Onttolassa sanovat, että heillä on sodanaikaisia rajajääkäreitä katsoessaan suuret saappaat täytettävänään, mutta kovan paikan tullen he pyrkisivät täyttämään ne parhaansa mukaan ja ovat vakuuttuneita siitä, että he saamansa Suomen parhaan koulutuksen nojalla siihen pystyvät. Haastatteluissa piirtyy esiin kuva eräänlaisesta ihannesotilaasta, joka kykynsä tiedostaen, mutta nöyränä asettaa itsensä isänmaan palvelukseen. Kaikissa 3 komppaniassa on aika ajoin noussut esiin ajatus siitä, ettei palvelukseen rajajoukkoihin ole hakeuduttu siksi, koska halutaan palveluksesta eniten irti, eniten itselle, vaan kääntäen, koska halutaan antaa itsestä eniten. Haluankin siteerata lopuksi erään erikoisrajajääkärin koskettavia sanoja Jukajärvellä toukokuussa 2023. Olen aina tiedostanut, että itsestäni on enemmän kuin normijoukkoihin. Ajattelin, että kun varusmiespalvelus on kuitenkin edessä, miksi en antaisi itsestäni kaikkea, itseäni kokonaan tälle isänmaalle, joka on antanut itselleni niin paljon. Kiitos. Ja sitten raja- ja merivartiojoukkojen perinneyhdistyksen tervehdys, eversti Tero Kaakki. Arvoisa muistotilaisuuteen osallistujien joukko, hyvät naiset ja miehet, ääni taitaa kuulua nyt. Tässä on sekä Karin että Helenan mainioissa esityksessä tullut niin vankasti tämän päivän teemaan liittyvää asiaa, että mä voin tämän oman valmistelupuheen pistää taskuun ja puhua
nyt sitten ihan jostakin muusta. Mutta painavaa on tämäkin, nimittäin haluan teitä muistuttaa näistä rajajoukkojen perinteistä. Tuossa 1980-luvun lopulla ja 1990-luvun alkupuolella, silloin kun Neuvostoliitto oli jo romahtamaisillaan, rajajoukkojen veteraanit alkoivat tiivistää omaa työtänsä sillä tavalla, että heidän perinteistään jäisi muistoa meille jälkipolvien edustajille. Ja tuolloin he esittivät toivomuksen, että rajajääkäripataljoonien perinteitä vaalisivat tietyt Rajavartiolaitoksen hallintoyksiköt, eli rajavartiostot, merivartiostot, rajamerivartiokoulu ja näiden puitteissa toimivat killat. Kaakkois-Suomen rajavartiostolle ja sen killalle, Kaakkois-Suomen rajamieskillalle, sälytettiin 3 rajajääkäripataljoonan perinteiden vaaliminen. Rajajääkäripataljoona 1, rajajääkäripataljoona 2, jonka historiasta olemme tänään mainion katsauksen kuulleet sekä Karilta että myös Helenalta. Ja sitten rajajääkäripataljoona 5. Perinneyhdistyksen näkökulmasta on hieman harmillista, että rajajääkäripataljoona 1 perinteitä ei ole sillä tavalla tuotu esille, kun olisi ollut syytä ehkä tuoda. Tähän pataljoonahan kuuluivat Miehikkälän rajakomppaniasta, Ylänmaan rajakomppaniasta ja Mustolan rajakomppaniasta on muodostunut rajajääkärikomppania. Rajajääkäripataljoona 2 kuului sitten sieltä Kuurvanpohjasta aina tuonne Parikkalaan rajavalvontavastuussa olleet komppaniat ja niiden pohjalle rakennetut rajajääkärikomppaniat. Ja sitten siihen 5, siihen kuuluvat Ilomantsin rajakomppania ja sitten nämä 2 Kaakkois-Suomen alueella perustettua komppaniaa, Sunila ja Simolan komppania. Kaakkois-Suomen rajamieskilta on erinomaisella tavalla muistanut näiden komppanioiden sotaan lähtöä vuosittaisissa tilaisuuksissa alkukesästä. Ja juuri oikeaan aikaan, niin kuin tuossa kuulimme, juuri silloin kun näiden rajavastuussa olleiden rajakomppanioiden muodostaminen rajajääkärikompanioiksi, sodanajan rajajääkärikompanioiksi alkoi. Voitte kuvitella, minkälainen säpinä on täälläkin Raaterven Miettilässä ja lähialueella ollut, kun kello 13. 10. päivä kesäkuuta on rajamiehet lähteneet polkupyörien kanssa viemään reserviläisille palveluksen astumismääräyksiä ja kuorma-autolla on alettu rahtaamaan tavaraa muodostetulle Rauterven rajajääkärikomppanialle numeroltaan 23. Tämä on mainiota työtä, mitä rajamieskilta on tehnyt, ja sehän ei tietenkään tapahdu ilman tukea. On hienoa, että kaakkoissuomalaiset seurakunnat ja maanpuolustusyhdistykset ovat olleet mukana näitä tilaisuuksia järjestämässä. Ja näin tervehdykseni loppuun haluan nimenomaan tuoda kiitokset tästä työstä Jarmo Piispaselle ja hänen mainiolle joukolleen ja luonnollisesti myös Kaakkois-Suomen rajavartiostolle, joka on mainiolla tavalla tukenut tätä työtä. Arvoisat tilaisuuteen osallistujat, minä toivotan teille kaikille oikein mukavaa kesää ja toivottavasti tästä tilaisuudesta on jäänyt miellyttävä muisto teille kaikille. Minulle se on jäänyt mukavana tämä päivä mieleen ja erityisesti tuo Antonin hieno puhe, minkä hän piti tuossa meille nuoren polven edustajana ja myöskin se tunteita herättävä laulu, minkä hän meille lauloi. Niinpä minulla on ilo kutsua Anton sinut tähän
mikrofoni ääreen ja jos Hannu tulee sieltä kirjekuoren kanssa. Sekä lisäksi tietysti isä Markus, tervetuloa sinne. Ja sitten Luumi Kari. Otetaan nämä kirja-asiat vasta hieman myöhemmin. Okei, anteeksi. Tässä on semmoista symbolista nyt tässä asetelmassa. Tuossa on 2 rajaeveristia. Valtakunnan raja on tuolla puolella. He ovat tässä niin kuin suojaamassa ja tukemassa meitä sillä tavalla, että rajan kirot eivät pääse tänne yleisön ääreen. Ja Antonilla on tässä rajakarhu rinnassaan juuri sillä puolella. Tämä on se karhu, joka edustaa tämän päivän rajavalvontavastuussa olevaa työtä tekevää rajamiesjoukkoa. Ja nyt sitten tänne sisämaan puolelle me kiinnitämme rajan perinteistä edustavan pinssin. Tämä on sellainen pinssi, jossa on rajan perinneyhdistyksen symboli, sodan ja rajajoukkojen muistoristi, jossa on sitten keskellä karhun pää. Ja minulla on ilo tämä laittaa nyt Antonin rintaan. Se tuli tänne sisämaan puolelle, tänne perinteiden puolelle. Kiitokset Antoni, ja eiköhän meillä ole uploadien aika. Ja kunniakirja vielä nuorelle miehelle. Muistuksi. Nyt sitten Jarmo, ole hyvä, ja Antoni isä. Ja sitten ja Kari. Luumi myös. Rukous isänmaalle, Timo Kälviäinen ja Kari Luu. Karin kanssa on sovittu, että minä johdatan meidät tähän yhteiseen rukoukseen. Rukoilkaamme. Kaikkivaltias Jumala, kansojen hallitsija, tänään me kiitämme sinua tästä hyvästä maasta, jonka olet meille antanut. Kiitos armosta, jolla olet johdattanut kansamme monien vaikeuksien ja taistelujen läpi tähän päivään. Anna meille intoa ja kestävyyttä pitää huolta toisistamme ja taitoa toimia yhdessä. Siunaa isänmaatamme ja kansaamme. Varjele meitä sodalta ja raskailta koettelemuksilta. Auta meitä palvelemaan ihmiskuntaa niillä lahjoilla, tiedoilla ja taidolla, jotka olet uskonut käyttöömme.
Siunaa ja armahda maailmaasi, kaikkia sen kansoja. Varjele luomakuntaasi sodilta, ahneudelta ja muilta tuhon voimilta. Auta kansoja ja niiden johtajia tekemään kaikkensa rauhan ja turvallisuuden puolesta. Anna apusi, että sorto väistyisi ja ihmisarvo pidettäisiin kaikkialla kunniassa. Siunatkoon meitä kaikkivaltias, kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Tämä tilaisuus voisi olla päättämättä hienoon lauluun, eli veteraanin iltahuuto. Ja Anton Häkkinen. Himmeän lahden aurinko laskenut on. Kutsu jo soi iltahuudon, taakka jo laskettu on. Taattoa muistassa silloin, askel jo uupunut on. Lapset ja lastemme lapset, teidän nyt vuoronne on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis olmaa. Kertokaa, lasten lapsille lauluin. Himmetä ei muistot koskaan saa. Soi holvissa hiljaa, tummana kaipuuta soi. Aika on korjannut viljaa, sarka jo kynnetty on. Ammoin me marssimme kahden, tulta löi taivas ja maa. Rannoilta äänisen lahden, kelle nyt kertoa saa. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis olmaa. Kertokaa, lasten lapsille lauluin. Himmetä ei muistot koskaan saa. Laineissa laatokan mahti, kahlita kenkään ei voi. Veljet sen rantoja vahti, konsa on koittava koi. Ylväänä Karjalan heimo, tuskansa kantanut on. Maa-äiti suojansa sulkee, vartija poissa jo on. Hoivatkaa,
kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin. Himmetä ei muistot koskaan saa. Ei tule himmenemään. Pääsemme kahvittelemaan, niin vieläkin päätössana Hannu Hiltunen. – 40 vuotta sitten, 80-luvulla, kun minulla oli ilo palvella sissikomppaniassa kouluttaa siellä sissiä, niin kaatuneiden muistopäivänä Karhumäelle aina vietiin lippujoukkue, meillä asetettiin kunniavartio ja siellä oli paljon veteraaneja paikalla, jotka laskivat seppeleen. Minulle jäi elävästi mieleen, kun joku aina sanoi, että kansakunta, joka unohtaa menneisyytensä, on elinkelvoton. En tiedä, ei se varmaan Seppälänä olisi lukenut, mutta se aina kuului sieltä taustalta ja elävästi mieleen. No me tätä asiaa ollaan unohdettu. Tämä on hieno päivä ollut muistaa niitä miehiä ja naisia, jotka uhrautuvat isänmaan, vapauden ja kansakunnan tulevaisuuden puolesta. Rautjärveläiset kyllä tietää, mikä on vapauden hinta. Talvisodassa jäätiin Kollalla tulijyrän alle ja samoin sitten jatkosodassa Rautjärveläistä koottiin nämä rajakomppanit, niin kuin on tullut esiin. Vähikkälä ja Niskapetälle miehet meni Pelkolaa, tuli Raja 3 ensimmäinen komppania ja sitten ne Miettilää koottiin tämä toinen komppania, jossa oli muut kuin teidän miehet. Ja niin kuin taas on tullut mainittua, niin komppanit aika nopeasti vietiin sinne Parikkalaan, koottiin tämä erinen rajakäripataljoon, ne muuttui RIP2. Ja sota aloittiin Tyrjällä ja käytännössä, niin kuin tuli jo useasti mainittua, niin RIP2 vuotiin melko kuivia siellä Ihantalan taisteluissa ja pääsit Kiviniemeen vähän helpompaa paikkaa sodan loppuaikaan. Muutamia esimerkkiä. Niska-Pietilästä lähti 9 rajavartiomiestä, kun jatkosota alkoi. 6 lunasti sotilasvalansa, 3 tuli takaisin, 1 oli pysyvästi invaliidi. Ja vielä semmoinen erityinen yksityiskohta. Tämä Ville Väisänen taisteli Rautjärven miesten kanssa. Sulo Virolainen Niska-Pietilästä oli hänen ryhmäjohtajansa. Ja Villelläkin on aika kova kohtalo Villen perheellä. Heitä oli 3 veljestä, kaikki kaatu sodassa, 1 tyttö jäi pesuesta henkiin. Talvisodan sankari hautuu maalla tuolla Rautjärven kirkolla. Lepää 87 sankaria. Jatkosodan hautausmaa 139. Ja Ilmeellä, mikä ja rajan taakse on 38 sankaria. Kiitän kaikkia, ketkä ovat tulleet täällä äänensä kuuluviin sekä yleisöä. Ja pitää muistaa, että vaikka ollaankin NATOn ydinsatevarjon alla, niin edelleenkin paras isänmaan turva on suomalainen sotilas ja mies. Ja näin tulee aina olemaan. Ei muuta. No niin, sitten tervetuloa komendanttiin. Kahvia ja pullaa ei, vaan kahvia ja munkki. Olkaa hyvä.
munkkia syödevän haastattelu. Mulla alkaa valumaan tässä mulle suupiinasta. Niin. Mulla on tullut 3 merkkiä lisää tänään kyllä. On munkkia. Ajatelkaa, miten on laajentunut. Vettä. Ennen se 10 kilometrin päästä Oliko Antonilla joku asia mielessä? Se omalla kiikkomakielellä työtä tämän verran. Jos ei näissä käy, niin missä sitten? Meillä kyllä 20 kilometriä. Onhan tämä tietysti hieno päivä. Ja... Se oli kyllä erinomainen asia, että pääsit tulemaan tänne näin. Tähän semmoista nuoruuden voimaa. Ja uskon siihen, että koko nykynuoriso ei ole yhtään hömppää. Joo, ei ole. Mä tiedän sen, kun on 4 lasta. Osin ovat jo yli 20-vuotiaita kaikki, vanhemmat jo yli 30 vuosia, mutta ne ovat ihan samalla kuin sinä, niin isänmaan asioilla, jokainen oma. Kyllä, kunhan siellä kasvaa, että esimerkiksi itse tuolla sosiaalisen median puolella on sitä hyvin varsinkin TikTokissa, niin se on kyllä mahtavaa, että se myös puree nuoreen väkeen niin hyvin kuin se on minun kautta mennyt, mutta mua huoletuttaa se, että kun on itse ollut ainoana niin alaikäisenä, ainoana lapsena, näin nuorena, nyt itsenäisyyspäivän, veteraanipäivän ja kaatuneiden muistopäivän lippuairuina ja milloin missäkin tehtävässä lippulinnassa Oulussa, Oulun hautausmaalla, kun ollaan laskettu seppeleet, huolettaa se, että onko niitä, jotka malttaa jatkaa sitä, kun kuitenkin tämä veteraanilapsi, nämä miehet, jotka on vuosikymmeniä nyt niitä laskenut, niin on siinä iässä, että ei kauaa enää. Ihan Morjesta täältä Ruotuväestä. Me ollaan tultu Helsingistä saakka pääesikunnasta tänne tutustumaan Anton Häkkiseen ja jättämään tätä mukavaa muistotilaisuutta ja ollut hieno kokemus. Kiitoksia paljon tästä opastetusta kierroksesta ja tästä upeasta ohjelmasta. Ollaan päästy kuulemaan tosi paljon siistejä tarinoita ja tosi paljon historiaa vaikuttavaa tällä alueella ja on erittäin kiitollinen, että on päässyt tutustumaan tänne. Eipä muuta. Kiitos. Saako olla kahvia? Kyllä, kiitos. Mikäs päivä nyt?